Morjes, se on Vespa tässä. Nyt on aika tehdä tämä video, mitä mä oon joskus miettinyt, kun aina väliin tulee näitä kommentteja kristinuskovaisilta siihen liittyen, että ollaan tekemisessä demoneiden kanssa. Eikö se ole muuten pelottava paita? Siinä on leijona, taustalla on aurinko. Värimaailma on vähän tuonne tumma. On tehnyt tässä vähän varjotyöskentelyä, niin eli puhdistanut itseään, kohdannut omia varjojani. Kristinuskovaiset yleensä puhuu siitä, että nyt jos avaruusporukoiden kanssa tekemisissä, niin on sitten demoneiden kanssa tekemisissä, ja sitten vielä tähän on liitetty se, että eihän avaruudessa voi olla elämää, koska maapallo on 2D ja ei ole mitään, niin kuin, toi on vaan taivan kanssa on piirretty tuonne. Eli käytännössä meillä on tämmöinen pieni pelikenttä, tai se on niin kuin 2D, että voi liikkua vaan tänne ja sitten sieltä tulee kuulemaan uusia maailmoja. Mutta ylöspäin kuulemma ei voi mennä, vaikka sinne pystyy, mutta siellä on joku raja, niin kun se on se kansi tälleen. Okei? Mä en usko itse sillä tavalla, mä ymmärrän, että okei, jotkut voi uskoa sillä tavalla. Mutta mä sanon, että mä oon eri mieltä. Ja jos mennään nyt tähän kristiuskovaisten näkökulmaan, buddhalaiset ja muut uskonnot, juutalaiset ja muut ei jostain syystä ole tullut mulle, niin kuin sanoa, eikä ateistit mitään, niin kuin oon puhunut demoneista. Mitkä on demonit? Raamatussa puhutaan demoneista, ne on alempaa astraalia. Niitä voidaan sanoa eksytyksen hengiksi ja niin edespäin. Okei. Okay. Ja okei, okay, no, tästä on, ketä oli Jeesus? Siitä on teorioita, että se olisi niin kuin pleiadilainen sielu, mikä olisi syntynyt. Ja tälleen, mutta se on sitten yksi teoria. Jeesus voi olla mitä tahansa. Mistä Jeesuksen sielu tuli? Kristinuskoa ei usko reinkarnaatioteoriaan esimerkiksi, tai yleisesti ei. Siellä ei hirveästi käsitellä sitä. Buddhalaisuus ja monet muut itämaiset uskonnot muun muassa uskoo on sielun jälleen syntymään ja niin edespäin. Ja, tai sielun jälleen syntymään, kun sieluhan ei koskaan kuole, se on aina ollut olemassa ainakin pitempään kuin maapallo. Mutta mä uskon siihen, että sielu on aina ollut olemassa, koska meillä on kaikki jumalkipinää. Jumala on omnipotent, se on kaikki. Se on mennyt, se on tulevaisuus, se on aina ollut olemassa, se tulee aina olemaan ja se on kaikkeus. Se on se suurin voima. Se tarkoittaa sitä, että se on myös meissä. Meissä on se Jumalan kipinä, se on me myös. Ja se on myös ne demonit ja se on myös ne enkelit. Älkää unohtako niitä enkeleitä, kun tuutte sanomaan, että olet tekemisissä pahojen voimien kanssa ilman, että sä oot tiennyt, mitä mä oon kokenut. Kenen kanssa mä oon jutellut, minkälaisia nämä olennot on ollut, minkälaisia viestejä ne on antanut. Jos puhutaan enkeleistä, ne antaa rakkaudellista sanomaa. Ja demonit antaa rakkaudellista sanomaa, koska ne eksyttääks niin. Eikö se niin ole? No silloinhan kaikki voi olla demonetta tai enkeleitä juttuja, jos se on positiivista, eikö niin? Okei. Okay. No mitä sitten silloin pitää käyttää? Jos se on positiivista, tai sä tiedät, että se on positiivista, okei? Okay. Niin sehän on hyvä, että se on positiiviseksi, joo? Eikö joo? Okei, mutta miten sä erotat demonin ja enkelin sitten, sen viestin? Käyttämällä omia aivoja, omaa logiikkaa ja kuuntelemalla sydämellä tunnevaistolla myös. Tunnevaistolla kyllä huomaa demonit, sen näkee heti, koska ne on telepaattisia, niin kuin enkelitkin on telepaattisia, niin silloin heti näkee sen, mikä toisen tarkoitusperä on. Varsinkin jos on yhtään kanavoinut ollut tehnyt näitä juttuja, niin Ne pystyy heti heittämään sivuun, jos on eksyttämisen henkiä, kun sen tuntee sen eksyttämisen energian. Sen tuntee. Ja olenko hukassa? Jonkin verran olen, totta kai. Pitää tehdä varjotyötä, alkoholia muun muassa on, mitä haluaisin vähän tai muuta. Tässä oli sitten, mä kommentoin sitten tähän myös sitä, että älkää unohtako niitä enkeleitä, mistä enkelit tuli, mistä Raamattu kertoo. Enkelit tuli taivaalta. Missä on taivas? Yläpuolella. Eli jos on tää 2D, mutta sitten kuitenkin ne tulee yläpuolelta, niin eikö ne ole vähän ristiriidassa ensinnäkin siinä? Että jos sekoittaa littäämaateoriaa, niin miten ne voi tulla sitten tuolta? Ne tuli nimenomaan avaruudesta, yläpuolelta. Ja puhutaan langeneista enkeleistä, mitkä sitten... Me ollaan kaikki niitä langeneita enkeleitä. Meistä jokainen tavallaan. Koska me ollaan tultu ylhäältä alaspäin tälle planeetalle. Me ollaan tultu sieltä avaruuden toisilta planeetoilta tänne.
Ja siinä ei ole mitään pahaa, mutta se on se ehkä se harhatus, on se langennut termi, mitä sitä käytetään ja yhdistetään Luciferiin. Hänkin tuli jostain muualta tänne. Kyllä, se on totta. Hän oli langennut enkelit. Me ollaan kaikki. Meidän kaikkien sielu on muualta tullut sitten tänne jossain vaiheessa, jolle on täällä monia eläimiä täällä maapallolla kierretty. Ehkä jotkut on tuolla alapuoleltakin. Eli alemmasta astarista demonit pystyy kehittymään ihmisiksi. Ja ne saattaa aluksi ekoiselämässä olla psykopaatteja, niin edespäin, ne kehittyy vähän paremmaksi, niin edespäin, niin edespäin. Alright. Täällä oli tämmöinen kommentti muassa täyttä höpöhöpöisyystä. Mitään ulkovarottoa ei ole olemassa elämä suljetussa, luodussa, litteässä ja liikkumattomassa maassa, jonka yläpuolella on taivaankansi. No, kyllä nyt se taivaankansi tai maapallon pitää liikkua, ainakin joku liikkuu. Sitten onko se vaan, että toi kuu ja aurinko liikkuu, että siellä on ne palot, mitkä liikkuu. Mutta myös näitä tähdet liikkuu, jos sä katot pitemmällä ajalla, niin sä näet, kun ne kiertää tuolla. Mutta mä en nyt lähde tuohon litteämaan juttuun, koska se on vähän pitkä juttu sitten. Mutta jos uskoo siihen, että on vaan yksi idea, me voidaan mennä vaan tonne, mutta ylöspäin ei päästä. Ehkä jonkun verran, mutta ei päästä, kun se on joku juttu estää. Että kansi menee joskus lentokoneeseen, mutta ei silläkään pääse varmaan ylemmästä. Niin mutta Raamattu puhuu ihan suoraan taivalta tulleista, avaruudesta tulleista. Käyttää vähän eri termistöä. Siinä käytetään nimeä enkeli, niin edespäin ne kuvataan yleensä siivet. Se on symboliikkaa ne siivet. Ne on ihmisen kaltaisia. Ne hohtaa valoa, niin on siivet. Se valohohto symbolisoi niiden henkistä leveliä. Ja siivet symbolisoi sitä, että ne tulee toisilta planeetoilta, lentämistä, liikkumista, tämmöistä näin. Se on yleinen, mitä on käytetty sitten. Niille, millä on mahdollisuus matkailla toisilla planeetoilla, niillä jumalilla, mitä esimerkiksi Egyptissä on ollut, mitä on palvottu jumalina sitten, erilaisia hallitsijoilla, henkisillä mestareilla on sitten ollut näitä kykyjä, niillä on yleensä sitten kuvattu siivet. Okei, eli täällä on sitten kommentoi tämmöitä, että faktatietoa sinulle, sinä olet eksyksissä, etkä tiedä, sitä tiedä. Siksi heitän sinulle pelastusrenkaan. Kokeile tätä, toimiiko tämä. Et häviä mitään, jos kokeilet. Sano näin. Jeesus, jos olet olemassa ja jos olet ainoa tie taivaaseen ja jos olet matkalla helvettiin, niin pelasta minut. Pyydän sitä koko sydämestäni. Mä tein ton. Jos mä oon oikeasti aikaisemmin tuossa tein ton, mä sanoin näin ihan omasta sydämestäni, että jos näin on, niin sitten Jeesus olisi varmaan pelastaa sitten. Kaikki ne linkit, mitä sinulla on toisen ulottuvuuteen, on vain valkeuden varustuksiin pukeutuneita pimeiden henkivaltoja. Mistä sinä tiedät? Väitätkö sinä enkeleitä demoneiksi? Oletko sinä ollut näiden kanssa kommunikaatiossa vai oletko sinä itse hukas? Mä ehkä kyseenalaistin vähän. Ja vain valkeuden varustuksiin pukeutuneita pimeiden henkivaltoja. Tiedän, mistä puhun. Lähennä tässä pari linkkiä. Voit googlata faktatietoa rajan takaa. Bill 573 jälkeen toinen ex-ateisti professori. Hän myös kävi rajan takana. Mä oon nähnyt näitä videoita, missä on kuolemanrajan kokemuksia siitä, että on käyty helvetissä. On käyty myös taivassa. On ollut erilaisia kokemuksia. Ja on erilaisia. On sitten mahdollisuus renkaantua sinne todella ylös tai todella alas. Tai sitten on mahdollisuus mennä toiselle planeetoille. Se johtuu sitä ihan, miten oma sielusuunnitelma, miten itse haluaa sitten homma hoitaa. Ja toi on se pahin eksytys, on se, että pelkää helvettiä ja sitten itse vetää itsensä sinne, koska silloin siihen voi vaikuttaa, mihin menee, mutta jos sä uskot, että sä oot tehnyt niin pahaa, että sun pitää mennä, niin sitten sä menet sinne vapaaehtoisesti silloin käytännössä. Mutta joo, sitten se on pitkä story. Eli se oma henkinen leveli vaikuttaa myös siihen, mihin menee ja sitten niin edespäin. Okei. Täällä sitten toinen on, sinäkin rakkautarvitsit Jeesuksen rakkautta, hän anteeksi antoi, vain yksi, hän voi sinut pelastaa. Niin, jotkut uskoo Muhammedin, jotkut uskoo Jeesukseen, jotkut uskoo Buddhaa. On erilaisia henkisiä mestareita, ketä sitten on oikeassa. Jos katsottaisiin vaikka maailman väestölukuun, niin Kiina uskonnoissa on niin enimmäkseen, mikä siellä sitten on mestari. No, en tiedä, mutta Jeesus sanoi, että kaikki mitä hän voi tehdä, me voidaan tehdä ihan enemmän. Jeesus puhui siitä, että me ollaan kaikki jumalkipinä. Jeesus sanoi, että hän on niin kuin Jumalan lapsi, tai hän on Jumala. Hän tarkoitti sitä, että me kaikki ollaan. Me ollaan kaikki sitä jumalkipinää. Me ollaan oikeasti. Koska Jumala on me kaikki. Se on tämä kaikkeus.
silloin meissä on se yhteys sinne. Ja hyvä, että tämä nyt tuli puheeksi tässä, koska silloin, jos sä perustat sun toiminnan pelkoon, vihaan, tämmöiseen, niin se menee enemmän tuonne alas. Mutta jos sä perustat sen rakkauteen, hyväksyminen, nämäkin saattaa tulla. Mutta näissä on paljon tämmöistä pelkoa, just niin kuin helvettipelkoa ja muuta, mikä on meihin manipuloitu pappien kautta, mitkä, niin kuin ei Jeesus ole puhunut tuollaisista asioista, ne on niin kuin papit, mitkä on ottanut tämän haltuun. Vai Jeesus voi sinut pelastaa? Olet aika syvällä mielikuvituksessa tuotoksissa, nuori mies. Kuvittelisi maapallo heittomerkissä ja avaruus ovat vain valhetta. Toki hienosti suunniteltua sellaista ala NASA plus UFO-jutu. Voi että, kun sä elät pienellä alueella. Vähän sama kuin mä ottaisin tuolta kuule kiven muru ja sanoin, että tässä on kaikki, ei ole mitään muuta, vain tässä on kaikki. Niin me tiedetään, että on myös eri maita ja niin edespäin. Tuollakin on eri maita. Ne eivät ole sieltä, mistä luulet. Paljon pahempaa on taivaan avaruuksissa, kuten Raamattu kertoo. Ei puhu. Raamattu puhuu enkeleistä. Demonit tulee maan sisuksesta. Enkelit tulee avaruudesta. Ja jos sä uskot siihen, että demonit tulee jostain, niin silloin on jotain, mistä niiden pitää tulla. Eli pitää olla myös muuta kuin tämä 2D-ajattelu maapallosta. 2D-litteä-ajattelu, kun se on pallo mun mielestä. Mutta teillä on oikeus ajatella myös sen 2D, jos ajattelet. Mä ymmärrän, jos te uskotte silleen, että se on 2D, eikä ole mitään muuta kuin täpleini, ja tuolta ylhäältä ei voi tulla, niin siinä teoriassahan nämä kaikki pitää olla valhetta just. Siinä niin kuin ei ole muuta mahdollisuutta. Mutta mitä, jos se teoria onkin väärä? Tai mitä, jos ne mätsää jotenkin, jos se onkin tämmöinen liitte ja tälleen, mutta jos siellä kuitenkin on avaruus? Sekin on mahdollista. Eksosion koko homman nimi on syntilankemuksessa lähtien ja pahajan loppua kohti mentäessä. Rukoilettaa vain, niin hän on aina, joka meitä auttaa poikansa uhrin kautta, että mikä muu valot maasta olen tulet ja niin edespäin, joo. Tuo Jeesus-juttu ja se, että joku tappaa oman poikansa syntien nähden, niin se on niiden roomalaisten, mä ymmärrän, tämä on vaikea sulattaa, mutta se on niiden propagandaa. Jumala ei kirjoittanut Raamattua. Ihmiset kirjoitti sen. Se uudelleen kirjoitettiin monta kertaa, se on muuttunut niin edespäin. Mutta siinä oli vähän semmoista vastustusta, kun Jeesus tapettiin. Nämä olivat ne roomalaisia ne sotilaat, mitkä sen tappoi ristiinnauli. Niin sit piti vähän tehdä positiivinen, koska ihmiset oikein tykännyt sitä, että heidän henkinen mestari on tapettu. Niin sit selitettiin tälleen, että hän kuoli meidän syntien vuoksi ja niin edespäin. Et kun me ollaan pahoja kaikki, niin Jeesus oli niin hyvä, että se kuoli meidän takia. Et miksi niinku, jos joku kuolee, mä voisin sanoa, että okei, nytten, jos mä ajan huomenna autolla ja kärsin, niin mä tein sen takia, että muurahaisilla olisi esimerkiksi parempi olla, kun ne on niin pahoja, tiiäksä. Että sit ne joutuisi johonkin vielä pahempaan juttuun, tiiäksä, niin kuin tälleen. Että eihän tässä ole mitään järkeä. Se on, niin kuin, se on niiden romalaisten, se on just sitä eksytystä. Koska Jeesus on niin kuin heittäisi ketään helvettiin. Eikä ole ketään tahoa, ketä voisi heittää ketään helvettiin. Ei Jumala ole semmoinen, että se heittäisi meitä helvettiin. Silloin se heittäisi itse helvettiin myös. Eikä se kuulu rakkauteen. Jumala on rakkaus, se on universumi, se on kaikkeus. Ja me ihmiset katsotaan sen pahojen juttujen kautta näitä, pelkoja ja muiden kautta. Jos sä katsot sen pelon kautta asiaa, niin sä huomaatko, kuinka paljon sun tietoisuus se menee tuollaisen putkeen. Viha ja pelko on tuollainen putki. Silloin ei pysty ajattelemaan loogisesti. Se on se eksytys. Se on se eksytys. Se viha ja pelko on se eksytys. Kun näkee, että asiat on paljon laajempia. Ja tämä avaruus. Ja se elämä, mitä siellä on. Se on todellista. Olen kohdannut näitä. Useissa eri kokemuksissa. On muitakin ihmisiä, jotka ovat kohdanneet heitä useissa eri kokemuksissa. Me tiedetään, mistä ne tulee. Me tiedetään, millä teknologialla ne toimii. Ja voi silti olla kristiuskovainen. Ja on paljon kristiuskovaisia, mitkä tietää, että hei, täällä on enkelit ja täällä on demonit.
ylöspäin. Sieltä tulee ne hyvät. Enkelit tulee aina ylhäpäin. Demonit. Okei, Lucifer oli enkeli. Se lankesi sieltä, mutta demonit tulee alhaalta päin. Ne tulee sieltä maapallon sisuksista. Siellä on se helvetti niin sanotusti. Niin, kannattaa siis vähän miettiä sitä, koska tuolla kun on noita valoilmeitä taivaalla, niin ne tulee ylhäältä. Ja tiedätkö, on Jumala, olisiko, mieti sitä ajatusta, että niin kuin, no okei, sä uskot vaan, että on maapallo, ei ole mitään avaruutta, okei? Mutta jos sä uskot, että siihen 2D-liitteen teoriaan, sit siinä on se rajakato, sitten sen jälkeen niin laajenee loputtomasti vai? Tai niin kuin, jonkin verran ainakin laajenee. Niin olisi aika tyhmää, että sit se, kun se laajenee, niin sit se olisi, siellä olisi vaan pelkki demo, onko ne sitten, niin nehän on maan ulkopuolisia, eikö se on, niin kuin, vai onko nekin vaan ihmisiä sitten siellä? Okei, mutta mä uskon siihen, että Jumala loi universumin, se loi tämän kaiken, se loi tämän planeetan, mikä oli vain yksi projekti tässä. Ja sen alle se loi monia hänen lähettiläitään, eli enkeleitä, eli Elohim-lajeja. Ja näitä, mitä kutsutaan enkeleiksi tai Elohimeiksi tiettyjä lajeja, he ovat luoja-lajeja, niin sanottuja puolijumalia tai miksi nyt haluaa kutsua vaikka enkeleiksi. Mutta heillä on enemmän henkisiä kykyjä myös luoda sitten. He on sitten luonut, eli geeniteknologinoinut myös fyysisiä olentoja. Sitten on eri tasoja tässä, koska Jumala on kaikki ja se on ylivoipa, se voi tehdä mitä tahansa. Niin olisiko tyhmää, että se olisi luonut vaan täyteen demoneita ja sitten maapallolle ihmiset, mitkä sotii ja sitten mihin ne enkelit unohtu? Tiedätkö? Ei, vaan Jumala loi paljon elämää, paljon positiivista elämää, fyysistä elämää paljon, se loi eri tasoja, se loi pienempiä tasoja, se toi useampia, korkeampia tasoja meille opittavaksi, hänelle itselle opittavakseen. Me olemme kaikki jumalkipinää. Jeesus on vain yksi henkinen mestari, heitä on useampia. Hän on tullut opettamaan ja kristinusko on hyvä asia tälleen. Mutta se ei ole ainut tie taivaaseen. Se on se eksytys, että vain yksi olisi sinne. Taivaaseen lopputtomia teitä. Jumalan rakkaus on paljon suurempi kuin tämä viha, mitä Raamatun kautta, Koranin kautta ja muiden kautta on luotu. Mutta sieltä löytyy se rakkauden ydin, jos sitä osaa lukea oikein. Kaikesta löytyy. En koe olevani hukassa. Ja olen ollut muilla planeetoilla entisissä elämissäni. Olen ollut Egyptissä entisissä elämissäni ja muuta. Tämä on se reinkarnaatio, minkä kristiuskovaisetkin tiesi, mutta se poistettiin Raamatusta. Reinkarnaatio-oppi poistettiin Raamatusta niin kuin monia muita juttuja. Jos olisi Jumalan sanaa, miksi on poistettu niitä juttuja? Jumala ei ollut sitä kirjoittanut, vaan ihmiset. Jeesuksen sanaa kannattaa kuunnella, koska hän oli henkinen mestari, mutta kannattaa kuunnella myös Buddhan sana. Buddha on opettanut mua todella paljon siinä, miten pystyy omia demoneita karkottamaan. Omat pelot. Esimerkiksi häpeä, syyllisyys, toisten syyllistäminen, itsensä syyllistäminen, häpeä. Tämmöiset tunteet, ne on arkkityyppisiä demoneita jokainen. Meissä kaikissa on ne. Ne on olemassa meissä. Me ollaan ne. Me luodaan niitä. Mutta rakkaus, positiivisuus, empatia, hyväksyntä, tämmöiset näin, ne on positiivista. Auttaminenkin on, jos se tehdään oikealla tavalla. Se on positiivista. Jos se tulee sydämestä. Ja ne on enkeleitä, mitä on meissä. Arkkityyppisiä enkeleitä, mitä on meissä. Ja me ollaan kaikki. Jumala on kaikki ja me ollaan kaikki. Kaikki on yhtä. Me ei koskaan olla erovaisia siitä rakkaudesta ja siitä Jumalasta, mikä on. Me voidaan ainoastaan katsoa putken läpi semmoinen näkökulma. Ja ihmiselämä osittain on se. Se on se dualismi just. Demonit ja enkelit. Hyvä ja paha. Jumala ja Satanus. Me ollaan tultu kokea sitä. Koska se on se haaste, minkä Jumala antoi itselleen. Kaikkeus antoi itselleen. Voiko kaikki vuopaa? Luoda semmoisen kiven, mitä hän ei voi nostaa. No, hän voi luoda semmoisen kiven, mitä hän ei voi nostaa. Sehän on paradoksi, koska sitten se ei voi nostaa sitä. No, sitten hän voi taas nostaa sen. Eli hän loi haasteen tänne, mihin se loi demonit ja enkelit, ja se laittoi itsensä sinne välimaastoon niin kuin symbolisesti. Eli me ihmiset ollaan, mutta silti se on vielä tuolla ylhäällä, se on kaikkialla samaan aikaan.
Mutta me ollaan tässä ajassa ihmisinä ja Jumalana ihmisinä. Me ollaan tässä näin. Me tultiin tänne väliin, koska me haluttiin tulla kokea ne haasteet. Nähdä sinne alas ja nähdä sinne ylös ja miettiä vähän tässä, mitä me halutaan. Ja tulla ymmärtää se, että se kaikki on oikeasti rakkaus. Eikä sillä, että ne on demoneet, mitä tuolta tulee. Demoneitakin on olemassa. On olemassa hyviä avaruusporukoita, on olemassa pahoja avaruusporukoita ja jotain siitä väliltä. Ja me ollaan aika niin kuin negatiivinen lajina, yhteiskuntana. Täällä on paljon hyviä ihmisiä, todella paljon. Mutta täällä on pahoja myös, psykopaatteja, on sotaa ja niin edespäin. Tää on se helvetti tietyllä tavalla. Tää on just se, jos vertaa niistä planeetoja, mistä esimerkiksi mun sielu on tullut, tää on se helvetti. Tää on se, mitä mä voin sanoa never again. Tää on se. Kiitos, että otitte puheenaiheeksi tämän asian, koska tää on tärkeä aihe käydä läpi. Koska selvästi, onko mahdollista, koska jos eksytystä ei voi itse tietää, kuten tää yksikin sanoi mulle, että sinä et vaan itse tiedä sitä, niin ootko varma, että sinua ei ole eksytetty? Mitä jos helvetti ei olekaan? Tai mitä jos se on, mutta mitä jos sinne ei voi heittää ketään? Mitä jos se itse pystyy päättämään, mihin menee, koska me ollaan kaikki luoja olentoja myös täällä. Me voidaan rakentaa, me voidaan kirjoittaa, me voidaan olla yhteydessä. Me voidaan tuhota sekä luoda. Se, mitä me itse toimitaan, se on se, että ihan sama on kuin tuolla Intiassa joku tyyppi, joka ei usko Jeesukseen, jossa on elänyt hyvän elämän, niin eihän se nyt mihinkään helvetti joudu. Ei tietenkään. Jeesus ei ole ainut tie sinne taivaaseen. Se on propagandaa. Se on eksytystä. Ja jos sä kysyisit tämmöistä asiaa Jeesukselta, että kiinnostaako häntä vittuakaan se, että jos joku on elänyt hyvän elämän tuolla Intiassa ja ei ole kuullut koskaan Jeesuksesta tai häntä ei vaan kiinnosta Jeesus, hän uskoo enemmän vaikka Buddhaan ja hän on elänyt hyvän elämän, niin luulisitko, että Jeesus sanoisi hänelle, että Jeesus rupeaa ruoskimaan häntä tai hakkamaan, heittämään häntä johonkin tulikaivoon? Ei. Mietipä, mitä Jeesus teki. Hän sanoi, että ei häntä kiinnosta. Ei Jeesus toiminut, häntä palvotaan. Hän kertoo olemassa Jumalan poika. Hän tarkoitti sillä sitä, että me ollaan kaikki. Hän sanoi, että kaikki, mitä hän voi tehdä, me voidaan tehdä ja enemmän. Kansi lukea sitä Raamattua. Kansi käyttää myös sydäntä, kun lukee sitä Raamattua. Ja myös aivoja. Niin. Ne enkelit on olemassa. Me ollaan niitä enkeleitä. Te olette niitä enkeleitä. Tuolla on niitä enkeleitä. Sitten on niitä myös, mitkä on siinä vähän alempana tasolla. Alemmassa värähtelyssä. Mutta me ollaan tultu auttaa myös niitä. Koska sieltäkin pystyy kasvaa tänne ihmistasolle. Demonit voi kasvaa ihmisiksi. Ihmiselämään. Kun ne kuolee siellä, niiden juttu tehtävä loppuu. Niin ne voi syntyä vaikka soluksi, linnuksi, ihmiseksi, niin edespäin. Tai sitten mennä toisiin planeetoille. Meillä on kaikki vapaita. Tämä ei ole mikään vankilasysteemi. Sillä, että on helvettiä taivassa. Se on se illuusio. Se on se sielutrappi. Jos semmoisen uskoo. Jos semmoisen haluaa itse luoda itselleen. Kansi lukee egyptiläistä mytologiaa, miten siellä menee kolmen jälkeen elämä. Miten menee buddhalaisessa elämässä. Mä tiedän jo näitä kolman rajan kokemuksia. Niitä on paljon erilaisia. Mä tiedän, että sä viittaat muutamaa. Mä oon nähnyt kyllä niitä, että on joutunut joku helvetti hetkeksi. Sitten se on joutunut taivaaseen. Ja muutamia tämmöisiä juu. Kolman rajan kokemukset on yleinen juttu, että tulee se tunneli, siellä on valo. Siellä on joskus Jeesus vastas, joskus siellä omat sukulaiset vaan vastas, joskus siellä on Buddha ollut vastassa. Oletko kuullut muuta siitä? On erilaisia juttuja, ja se on vain yksi paikka, yksi tunneli on mennä sitä pitkin. Jos haluaa mennä sinne takaisin sinne paratiisiin, mistä me ollaan tultu. Me ollaan tultu. Mihin se putki vie? Onko siellä moni suunti? Sattuisiko? Se menee ylöspäin se putki muuten. Meneekö se Pleiadeihin? Siellä saattaisi olla joku positiivisen paikka. Mutta missä D:ssä? Missä värähtelytaajuudessa? Missä sijainnissa? Ne on kaikki niin kuin erilaisia, koska Jumala on kaikki. Se on paljon laimpi asia. Se ei ole sille, että on vain yksi toinen paikka. Ei. Joo, täydelle Jumala, täällä on vain jo kaksi paikkaa, mitä voitte mennä. Ei se mene silleen. Ei tietenkään. Kaikki voi palua kaikkeutta. Se on kaikkeus. Niin sitä putkea putkin voi mennä joo, mutta sitten on myös eri juttuja, tiedätkö sä?
Ja se on jotain 7D, on se semmoinen täydellinen rakkaustajuus, missä on niin kuin kaikki on yhteydessä ja on enkeleitä, missä mä oon myös ollut, mistä mä oon myös tullut. Se on yksi siinä mun reinkarnaation matkalla. Sitten mä oon ollut niin kuin 5D:ssä. Mutta mä oon ollut semmoisessa, mikä voisi kutsua niin kuin paratiisiksi. Ja miksi mä oon tullut tänne? Miksi mä oon langennut tänne? Me ollaan kaikki oltu paratiisissa. Ehkä ei kaikki, mä tiedän. Mä uskon, että kaikki ollaan. Tai niin kuin johtuu, miten katsoa sitä sielun kiertoa. Mutta miksi mä oon tullut tänne? On tullut nostattaa ihmisiä takaisin sinne ylös. Miksi Jeesus tuli sieltä Jumalan vieressä tänne? Sekin lankes alas. Se joutuisi tulee kokea tätä fyysistä elämää. Tietynlaista 3D-juttua. Ja kasvaa sieltä itsekin henkisesti. Se kävi Egyptissä muun muassa opiskelemassa henkisyyttä. Ja sitten se tuli sieltä ja se opetti meitä. Nousee ylöspäin siinä, mistä hän tuli. Eli häntäkin voidaan sanoa langenneeksi. Ylhäältä tulleeksi. Toisaalta korkeammalta värähtelytaajuudelta tulleeksi. Tuliko toisaalta planeetalta? Ehkä. Ehkä ei. Tuliko toisesta värähtelytaajuudesta? Ainakin. Rakkaudesta. Siellä mä olen, mä muistan. Mulla on näytetty visioissa se. Se oli semmoista keltaista, kaunista keltaista valoa kaikki. Ja noin 10 ihmistä ympärillä pystyi tuntemaan. Sillä, että sä olit ne kaikki myös. Ja sillä, että sä näet ne, tai tälleen vaan. Sä olit ne. Sä tunsit täysin niitä ajatuksia. Se oli telepaattinen yhteys. Sä olit ne samaan aikaan. Sulla oli oma persona, mutta mä olin samaan aikaan. Että hei, tossa on Matti, tossa on Mikko, tossa on Teemu. Tiedäks? Mä tunsin ne. Ei ollut mitään, ei voinut vaan lehdeltää mitään. Kaikki oli kaikki, kaikki ties kaiken. Se oli täyttä rakkautta. Ja siellä pystyi luomaan kaikkea, mitä halusi. Mä pystyin luomaan sen, mitä mä halusin. Pystyin, okei, okay, tämmönen. Ja oli pelkkä onnellinen rakkauden olotila. Väli oli surua, mutta se oli kauneinta surua koskaan. Ja sit mä kysyin, että onko mitään muuta. Sanottiin, että sä voit tehdä mitä sä haluat. Mä sanoin, että onko mitään muuta. Ja kysyin, että mitä muuta. Sit mä mietin, että mitä mä tarkoitan tämän muuta kuin tää olotila. Koska oli ollut pelkkä rakkaus. Pelkkä täydellinen rakkaus. Niin et sä silloin pysty tietää, onko mitään muuta. Ennen kuin sä tulet kokea sitä. Ja me ollaan jokainen tultu kokea sitä tänne. Kolikon toista puolta. Ja me ollaan takaisin menossa sinne ylös. Me ollaan tultu myös nostattaa niitä, mitkä on täältä. Niin kuin nostattaa alempaakin ylös. Porukka. Samalla tavalla kuin Jeesus teki. Se on meidän jokaisen tehtävä täällä. Ei me olla täällä heittämässä ketään helvettiin. Se ei ole meidän tehtävä. Ja mä ymmärrän, että okei, tuolla, okei, pyydetään Jeesus. No niin, mä pyysin. Mä tein niin kuin sä sanoit. Mä oikeasti sanoin, että jos mä oikeasti on eksytetty, niin mä toivon sydämestäni, että Jeesus tulee pelastamaan. Mä sanoin sen rakkaudelle, mä tarkoitin sitä. Mutta sä, jos sä tietäisit, jos... Mulla ei protokollia kertoa kaikkea teille. Mutta ollaan käyty samoja oppeja läpi. Sanotaan näin vaikka. Okei, ehkä tämä oli tässä. Mä katson, kuinka pitkä tämä nauhoitus. Toivottavasti tämä toimi hyvin ja niin edespäin. 29 minsa oli äsken taso. Aika hyvä, aika hyvä. Kiitos. On sitten tulossa webinaari aiheesta todistet avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä. Niin, miksi me ollaan täällä? Miksi he on täällä? Että käydäänkö tässä sitä ylösnousua, mistä Jeesuskin puhui silloin aikana, että meidät viedään sinne paratiisiin? Ehkä sieltä hän osa sitten herättikin sinne. Jeesushan puhuu sitä paratiisista. Ja siitä puhutaan siitä nykyäänkin vähän eri termeillä, mutta ylösnousemuksesta, sadonkorjuusta, 5D:hen menosta ja niin edespäin. Se ei ole eksytystä, se on sitä, mistä Jeesus puhui, koska Jeesus haluaa mennä sinne taivaaseen. Ja siinä on eri tapoja mennä. Siinä on eri tapoja mennä. Ja voidaan luoda taivas maan päälle myös. Se on yksi tehtävä. Luoda uusi haara paratiisiin, fyysisempi haara. Eli ottaa tämä fyysinen elämä sinne. Se on se, mitä ollaan täällä luomassa.
Mistä Jeesus tuli, sen mä haluaisin kysyä. Sanotaan, että se istuu Jumalan oikealla puolella. Jos halutaan nähdä, että Jumala on joku persoonallinen hahmo, okei, Jumala on kaikkeus. Mistä Jeesus tuli sieltä kaikkeudesta? Mikä on se Jumalan oikea puoli siinä vaiheessa? Jeesus on, kun Jumala on kaikkeus, se on omnipotent, se on täydellinen, se on kaikki, se on ikuinen, se on kaikkialla. Niin mikä on Jumala oikealla puolella? Se on harhautus, että se olisi sellainen kuukko, mikä istuu tässä, ja tässä on se valtaistuu, se on tossa. Se on hierarkia-ajattelu, se on roomalaista ajattelu, se ei ole sitä, mitä Jeesus ajattelisi. Jeesus ajattelisi sen, että missä, okei, no näinkin voi ajatella, missä tämä ukko sitten istuu? Ei se täällä planeetalla ole. Sanotaan, että se ukko istuu sitten Plejadella. Vai istuuko se Siriuksessa, vai istuuko se toisessa ulottuvuudessa? Mun mielestä se on kaikkialla. Mistä Jeesus tuli tänne? Miksi sillä oli semmoinen iso tähti, mitä kutsuttiin Bethlehemin tähdeksi, mikä kertoi sitä viestiä? Miksi tähti oli niin tärkeä? Se on suora viittaus avaruuteen. Mistä Jeesus tuli? Syntyi neitsyt Mariasta. Ei tullut maan päältä silloin. Maan päältä häntä ei siitetty. Sieluhan voi tulla silti, vaikka kun maan päällä siitetään, niin tuleekin muualta sielu. Sielu voi olla maan inkarnaatiossa kauan. Jos uskoo, että tämä on vaan tämä elämä. Tiedätkö sä, että tätä ennen ei ollut mitään, on tyhjyttä ja sitten niinku, on vaan sitten tämä elämä. Sitten joutuu niinku, jompaa kumpaa. Niin tota... Se on aika mielenkiintoinen ajatus sekin. Tyhjyyttä ei ole olemassa. By definition, tyhjyyttä ei ole olemassa. Sitä ei voi olla olemassa, kun se ei ole mitään. Jos on joku tilata paikka, sit se on jotain. Se onkin aika ihmeellistä se. Jos me ajatellaan, että okei, tietoisuus tuli jostain niin sanotusta tyhjästä, niin eikö se kuollessa sitten taas voi... tulla taas jostain ja ilmestyy jonnekin. Jos se on tänne maapallon ilmestynyt, niin miksi se voi ilmestyä muualla? Voi. Okei, tää oli tässä. Vespa kuittaa, se on morja. Ja pitäkää lippu korkealla. Hei, asiat ei ole niin negatiivista, miltä ne vaikuttaa. En koe olevani hukassa ja nyt on Jeesustakin pyydetty apua. Ja uskon, että Buddhakin auttaa ja mulla on myös muitakin henkisiä mestareita. Ja niin edespäin. Ja uskon kyllä Jumalaan. Uskon siihen Jumalaan omalla tavallaan niin universumina kaikkeutena semmoisena pyhimmässä muodossa, mitä se on, rakkaus, kaikkeus, ja me ollaan kaikki sitä kipinää. Jumala kipinää, niin kuin sanoisin. Se on morjesta.